Jaha, otetaan samaan syssyyn Suzukista pieni esittely tässä nyt, kun Metsän Siimeksessä ollaan. Takapäistä kun aloitellaan, niin joo, onhan täällä varmaan näin se kuvissakin näkyy, mutta jotain pieni ruosteen alkuja siellä on. Tällä puolella oli pikkasen enemmän tossa. Vähän siitä pitäisi puhaltaa niitä puhtaaksi. Mutta ihan siisti tolta yleisilmeeltään tuosta. Otetaan sitten vähän kylkeä. Näkyisköhän tuota jotain? Vähän sisäkaarta ja muuta. Korikiinnikekin vielä on olemassa. Ovia siitä ja kurkataan tänne alalaitaankin nyt mitä. Siistin näköinen. Tuosta on pikkusen maali kulunut. Iliku edessä on tommonen pien jälki, siinä on joku. Taas tänne sinne vähän. On semmonen suora kylkinen on. Muista tosiaan piti sanoa, että jos siihen haluaa nyt, niin LED-polttimot lähtee hyvin nopsasti, voi laittaa tavallisekin jos haluaa. Suora on tuokin kylki, ei mitään isompia lommoja. Ja kylki vähän parempi ehkä. Tuossa tankan luukukulmalla pikkasen on jotain rupeaa jo. Täältä näin, niin näkyyköhän tuonne alle. Semmonen pelihän tuo. Saanko vielä tuo konehuone tosta? Niin. Sehän on silleen metkasti, että se on täällä hanskalokerossa, mistä avataan toi konepelti. Kans vähän tämmöstä ruostetta rupee olee pientä. Siinäpä tuo nätisti rupsuttaa. Täällä on jotain näitä lisävalojen tiuhoja, tuolla on vähän sulaa. Tässä vähän tikkua esiin. Ei huohota sillä lailla pahasti, ei tuu mitään huurua höyryä puske sieltä. Rupeekohan tuo roiskimaan, jos ei sen, se on niin tiukasti kiinni. Taidakas saada auki, olipas se lämpö. Taas tosta.
taas tuo peli. Valot. Kuuluu tuo hurina noista. Valoissa on tommoset pienet potkurit siellä jäähdyttämässä. Niin se mitä mun piti tässä nyt tehdä, että otan tän vaihteistoöljyn tikun tuolta, jos suinkin saan. Katsotaan vähän miltä se, mitä se meille tarjoilee. Loppuu kuvausmieheltä kätönsä kesken. Sieltä löytyy tommoista punaista siistiä öljyä. Ei haise palaneelta ja sitä on riittävästi. Vielä kun osaa sitten tikun laittaa tänne oikein. No noin. Tämmönen lyhyt esittely, niin pankahan kysymyksiä tulee, jos tämmönen peli kiinnostaisi. Mutta renkaita voisi vaikka tietysti vähän vilkasta. Tässähän on nämä Insan Saharat, niin näissä on ihan kivasti pintaa. Tää on näistä vähän on tommoista pientä halkeilua. Muut on aika hyvässä kondiksessa. En oo huomannut semmoista. Jos tosta nyt näkyy. Yhdessä on pientä pykämää. Tuossa äsken vilahtikin, että tuohon on vähän heavy duty ohjausvartta vaihdettu. Se oli pallonivel väljänä, niin vaihdettiin sitten koko varsi, samoin tein jykevämpää. Kohan näissä joku paisto. Leima jossakin. Että miten vanhat renkaat nää nyt oli. Tossa taitaa olla. Zoomaako se siihen? 2019. Ei nyt ihan mitkä sikavanhat renkaat kuitenkaan.